Halipat suippa, se on Lekusteri taas täällä kameran edessä. Joo, nyt ollaan luonnossa, Tässä meidän lähellä on tämmönen kiva pieni, meidän asunnon lähellä täällä on tämmönen kiva pieni kävelypolku, joka viettää tämän mettän läpi ihan mukavasti. Sitten tuossa näkyy tuota Saimaata, siinä menee kiva tämmönen rantapolku tuossa metikön lävite, ja sitten tuossa on ihan lähellä noita asuntoja ja kaikkia muutenkin vielä, mutta kuitenkin tää on niinku hyvinkin sillä lailla luontoon menemistä. Kattokaa nyt kuinka nättiä täällä on. Aurinko paistaa täydeltä taivaalta ja oikeesti täydeltä taivaalta, kirkkaalta taivaalta. Ja, se mitä äsken kattelin, niin lämpötilakin näytti 23 astetta. Että siinä juuri rajoilla, että meikäläinenkin sietää. Joo. Mä itse asiassa päätin nyt lähteä kävelylenkille ihan sen takia, että saisi kuvattua pienen videon ja saisin vähän informoitua vielä tosta mun tulevista videoista. Elikkä mä sain nyt kuvattua viimeinkin niinku täysin uudelleen nää mun pelipätkät ensimmäiseen, tai ei pelipätkät vaan siis näet kun lintu lähti pelästysi. Niin, kuvattuu näet, mikä ne nyt on, itseni pätkät siihen mun ekaan peliarvosteluun. Ja ajattelin käydä pienelle lenkille tässä myös ennen kuin alan sitä editoimaan. Ja en tiedä, täytyy katsoa vähän mitä tässä nyt keksii sitten sen. Vittu näitä lintuja. Pelästyi niin saatanasti, se liitettiin ihan tuossa vierestä. Täällä oikeesti tää kuuluu lintujen ääniin niin paljon, että kohta joutuu Hitchcockin elokuvan johonkin kohtaukseen kuitenkin. Ei mitään, niin tosiaan pelivideo on tulossa ja katsoa milloin mä sen saan valmiiksi. Mä koitan nyt saada sen tässä mahdollisimman pian. Että jos jotakin ihmisiä kiinnostaa, niin odotelkaa sitä vielä. Kyllä se tulee sieltä. Mut kuitenkin. Se on aina mukava lähteä välillä tämmöselle kävelylle, silloin kun on oikein nätti ilma. Eilenkin olisi voinut periaatteessa mennä, mutta kun eilen tuli vettä taas niin paljon, että sitten välillä taas paistoi aurinko, ja sitten taas tuli vettä, paistoi aurinko, tuli vettä ja niin edelleen. Se oli semmoista vaihtelevaa. Ainoa mikä mua jännittää tämmöselle lämpimälle kelille lähteä tämmöselle mettäpoluille, niin tai miltaan tämmöselle, kun käärmeet hirveesti tykkää näistä lämpimissä paikoissa sieltä, niin mä en haluis törmätä käärmeeseen kyyhyn tai johonkin täällä näin. Ne käärmeet ei oo kyllä meikäläisen. Kyllä ne pistää aina välillä pelottaa, mutta siellä ei vaan sit voi mitään. Nyt tultiin täältä mettäpolulta poikkeen ja jatketaan vähän tätä rantaviivaa pitkin, mut vielä muutama kuukausi sitten, tai siis niin, tuossa kevään aikana, niin tässä ei ollut todellakaan näin tietä lehvästöä, että oli hyvin vähän tuota, tai siellä näki hyvin noita kaikkeilla puiden sun muiden lävitä. Tuossakin menee kiva pieni puro, mä en tiedä, tänne tehdään jotain työtä tai remonttijuttu tai jotain vastaavaa. Ainakin tonne jossain kohtaa oli jossain täällä. En ole varma. Onko siellä Muumien silta? En tiedä. Katsotaan vähän. Kyllä on kommeita. Täytyy vähän katsoa, kun täällä on muitakin ihmisiä näkään liikkeellä. Ei kuvaa hirveästi niitä. Tässä on itse asiassa ihan tuon pusikon takana alkaa toi semmonen pieni uimaranta ja niin semmonen leikkipuiston tapainen, siellä on kiipeilijöitä niitä ja keinuja ja kaikki tommosia kivoja. Uimaranta olisi ihan mielenkiintoinen kyllä, mutta kun käytiin avokinkaan yksi kerta, niin siellä oli taas semmoista niinku nuorissa porukkaa ja yllättäenkin kaljat kädessä ja ties mitä. No ne rillas siellä kyllä, en mä tiedä siitä sitten, mutta kuitenkin niinku, ja sit siellä
rannalla siellä oli niinku heitetty noita tölkkejä sun muita, että mitä vittua? Kun oikeesti, mikä vittu siinä on, että tarvitsee tulla tämmöisille julkisille paikoille niinku roskaamaan ja tota, muutenkin siis. Kun eiks jumalauta oo järki päässä sillä, että pitää niinku kerätä ne roskat, että niinku muiden ihmisten olisi kans mukava tulla käymään siellä. Vitun urpot. No ne, jotka kerää, niin nostan ne heille hattua tai huivia, niin, mut kuitenkin ne, jotka sen tekee sen roskensa keräämisen, niin olen tyytyväinen. Se vaan ärsyttää, kun näkee niin paljon semmoisilla hyvilläkin paikoilla roskia ja sit kaupungin työntekijät, ne joutuu niitä keräämään ja niitähän se vituttaa kaikista eniten. Itsekin tiedän, koska olen ollut kerran kaupungin työntekijänä, en täällä vaan Länsi-Suomessa, mut kuitenkin. Joo, semmoista, että tommonen paikka se olisi. Käytiin siellä kerran, minä, avokkini ja avokin pikkuveli. Siellä pelleiltiin jänkeä kanssa muiden ihmisten kanssa. Ja siellä nyt ei ollut muita ihmisiä, että kehtäisin edes vähän kuvata. Niin. Joo, se on myös hyvä, kun talvisin tää paikka, niin tää on toi... Tähän on ihan valmiit ladut yleensä tehdä, että täällä ihmiset pääsee hiihtelemään ja kaikkea tommos kivaa. Se on tota... Tämmöstä. Täällä on vaikka minkä näköistä eri aktiviteettia varmaan pystyy tekemään, ihan kaikkea tiedän, mutta kuitenkin tuossa on muun muassa pukukopit, en nyt kuvaa, siellä on ihmisiä. Ja semmoista. Ja tuolla on näköjään myös toi lentopallokenttä ja kaikki tommoset kivat jutut, että siellä nyt joku pelaa just tällä hetkellä kanssa. Että kyllä tällä paikalla voisi viettääkin ihan niinku kesäpäivää isommalla porukalla, jos siellä fiilis olisi, kun mielestäni tällekin ruohokentällekin saa mennä ihan vapaasti ja siellä pitää piknikkiä ja ties mitä kaikkea. Tosiaan tää on just tämmöstä lenkkipolkua, että tässä menee niinku kolme polkua, tossa menee yksi, tässä on tää yksi, tuolla menee yksi. Nyt menee täällä tällai omaa juttua ja sitä saa niinku mennä ihan omaa tahtiinsa, että siinä ei mitään rajoituksia. Kun vaan sit ihmiset tajus vielä kerätä ne roskansa, niin olisi vielä olisi niinku paras juttu. Mut kuitenkin. Ai että tää on niinku oikeesti tosi hienon näköistä. Siellä joku lenkkeilijä jos menee. Katsoo vähän, ettei sitä kuvaa kuitenkaan, mutta kuitenkin tämmönen paikka, kun on tosi lähellä, niin tää on niinku tosi miellyttävää niinku tietää. Kun vaikka ollaankin suhteellisen kaukana tuolta keskustassa, niin on tossa siltikin sen verran tätä kaupungin menoa, että tai pikkukylän osion menoa, mutta kuitenkin tämmösiä paikkoja välillä ihan kiva vetäytyä välillä kävelemään ja vetäytyä, mitä vittua me nyt höpötän, mutta kuitenkin hyvin kaunista, hyvin kaunista. En mä enkä keksi mitään parempaa on tullut. Mutta kuin että toi... Että nauttikaa ihmiset oikeesti tämmöisistä paikoista ja älkää pilatko niitä roskilla tai millään muulla vastaavalla. Kun ei sitä humalaa tarvitse siihen, että pystyy nauttimaan tämmöisistä paikoista. Joo, siis tässä kerron kun käytiin ja kävelemässä tässä avokin kanssa. Niin tuolla on tommonen venesatama, mä sinne ajattelin tässä vähän toi käppäillä vähän kattelemaan, että millas meininki siellä on. Mä en muista nyt tarkkaan, että onko siellä jonkun näköinen uimaranta kanssa, mutta kuitenkin niin. Siinä menee se yksi polku. Yksi kerta oltiin kanssa täällä, kun, tai just sen samalla kerran kun oltiin täällä liikkeellä, niin siellä oli joku lintupongari kanssa tuolla rannassa kuvailemassa noita lintuja. Yllätys. Kuitenkin hauska tietää, että semmoisia ihmisiä on vielä sentään. Eikä se ollut edes mikään kovin vanhan näköinen vanha ihminen, vaan semmoinen nuori tyttönen näytti oleva. Et se on hyvä, että joitakin ihmisiä vielä edes kiinnostaa tommoset. Mutta kuitenkin. Tuossa itse asiassa kävi eilen, oltiin minä ja avokki, me oltiin raveissa töissä. Käytiin minä ja minulle ja avokilla on semmoinen pieni semmoinen duuni, että me käydään tuolla raveissa myydään niitä totoja ihmisille ja semmoista, niin
Tässä on parina kertaa, kun pari hetki pieni. Niin palautin äsken, tuossa meni vaan joku lenkkeli, niin halusin pistää kameran pois, ettei hän häirinny. Niin kuitenkin. Oltiin nyt parina viimeisen kertaa, kun mä oon ollut tuo raveissa töissä, niin siellä on ollut pari aika mielenkiintoista vierailijaa. Ja tää on sitten ihan tosi story, että mä en nyt yhtään jekuta. Edellisellä kerralla oli Matti Nykänen, mikä oli kyllä sinällään niin huvittavaa, kun toi, se ei ollut edes varsinaisesti pelaamassa, vaan siis, tai totoamassa, vaan siis siellä oli toi joku tuonut telkkarin ja Wii-konsolin sinne yhteen paikkaan siinä seinällä. Ja siinä oli myös tää Wii Fitzel-auto, joka päällä seistää siinä sitten. Ne pelasi toi mäkihyppypeliä ja siinä sai ihmiset käydä haastamassa Matti Nykäsen ennätyksiä ja tämmöisiä, että se oli jotenkin niin hupaisaa katsoa sitä. Joo, ja sitten eilen kun oltiin, niin se oli itse Timo Soini oli paikallaan. Ja se tuli ihan siihen, niin kuin, siihen kun missä mä olin. Tai no, se oikeastaan siihen viereiseen, mutta kuitenkin siinä heitti läppää mun ja mun työkavereiden kanssa. Mä olin siinä kohtaa, mä en pystynyt siinä kohtaa varsinaisesti puhumaan, kuin hymyilemään vaan suhteellisen hermostuneesti. Mä olin sillä että wow. No, ei se nyt kuitenkaan ihan niin siistiä kuin esimerkiksi Sami Hedbergin tapaaminen tai jonkun muu. Sami Hedbergistä tulikin mieleen, että arvokas, kenen nimmari siinä on. Sami Hedberg, kun käytiin katsoa se kerran Porissa hänen yksi keikkansa, niin sain nimmari sieltä ja ostinkin sieltä saman tien Hedberg nimellä varustetun paidan ja niin edelleen. Hedberg on yksi mun lemppari stand-up-koomikoista. Ehdottomasti. Jatketaan kohta. Siinä on veneitä ja paljon. Oikein kunnon tämmönen venelaituri. Mietäisinkin siinä mun näin eksyt Lappeenrannassa videossa sanoa sen lisäksi, että olisi kiva omistaa joku oma mökki, niin olisi myös kiva niin kuin olla oma vene. Kyllä mä nyt tommosella pelkän soutuveneenkin olisi kiva omistaa, käydä sillä vähän tuolla soutelemassa ja vaikka vähän honkimassa, vaikka mä en hirveesti kala-ihmisiä olekaan, mutta kuitenkin välillä olisi kiva. Tossa saatana lokki ihan vieressä, katsotaan mitä se tekee. Täällä on sen verran ihmisiä vähän, että nyt ei kestä välttämättä niin hirveesti kuvailla kaikkia ympäristöjä, mutta saa vähän tästäkin aika mukavaa pätkää. Mä varmaan luulen, että mä lähden tästä takaisin päin ja katsoa, mitä siitä sitten tapahtuu matkalla. Vaikka mä oonkin tehnyt selväksi sen, että toi mie en kovin ylilämpimässä tai hellelämmästä niin kuin kesällä piekkään, niin nyt on ollut muutaman päivän niin tai itse jonkin pidemmän aikaa kanssa silleen, että on ollut toi hyvin viileitä ja erittäin sateistakin. Mikä on ollut sinällään tylsää, kun ottaa huomioon, että ei tai no niin. On sekin vaan, että kesä kuitenkin on aurinkoinen tälleen. Tosin sateisella kelillä on ollut hyvä syy jäädä aina sisälle. Ettei kukaan voi sanoa, että hyvin. Kukaan ei niinkään voi opana sanoa, että hyvin, siellä on tosi lämmin, miksi sitten mene ulos. Niin. Niin nyt on ollut hyvä syykin jäädä sisälle. No, jotkut tykkää ulkoista enemmän, jotkut taas ei niin paljon. Mä oon siinä vähän niin kuin keskivaiheilla. Riippuu vähän, millaista tekemistä on. Ja joo, kyllä mä oon ihan täysin pelifriikki. Mä varmaan pelaisin päivät pitkät, jos mä niin kuin haluaisin sen äärimmilleen viedä. Mutta nyt oli niin nätti keli, että mun oli pakko tulla ulos. Ja mä ajattelin, että otan sen kameran mukaan ja kuvaan tämän videon sitten samalla. Tässä tulee niin jonkun verran pituinen. Editoitten tämän kasaan siinä samalla, kun toi editoitten sitä pelivideoa. Ja semmoista mulla on pari muutakin videoa, mikä on niinku tulossa. Ja liittää enemmän siihen pelivideoon, mutta kuitenkin näette sen sitten. Se meni kenkään jotain. No. Oi saatana. Sen verran mitä mä en vittu mitään lintuja
saatana, se lähti taas tosta ihan eestä. No kun on tässä puskassa, ei sitä huomaa ennen kuin ne lähtee liikkeelle. Voi saatana! No kuitenkin. Sen verran mitä on nyt katsellut on pottukoiravideot. Ketkä teistä tietää pottukoiraa, niin tietää kyllä mistä mä puhun. Niin se kaveri käy yllättäen kuitenkin paljon lenkillä, niin sen verran mitä on katsonut sen, niin kaveri tuntuu olevan suhteellisen hyvässä kunnossa ainakin kropalta ja silleen, niin mietin, että pitäisikö se, kun itselleni on tämmöset ylimääräiset pömpävattaa ja on mulla ylimääräiset painoakin ihan ehdottomasti, niin mietin, että pitäisikö mun ensin koittaa laskea sitä painoa, niin lenkkeilemällä. Ei niinkään siellä salilla käynnillä, vaan no salilla voisi käydä niinku juoksumatalla sitten, kun toi on vähän niinku huonompaa keliä. Mut kuitenkin siis olisin ajatellut, että pitäisi käymään lenkillä vähän enempi ja saisi tätä rasvaa kulutettua vähän täältä keskikropasta ja muutenkin. Olisi hyvä, mitä se nyt olisi tää hyvää niinku kuntoutusta mun nilkallekin, kun nilkka on edelleen vähän huonommassa kunnossa, niin tai ei huonossa kunnossa, mutta kuitenkin se on edelleen ns. Toipilaana. Ja muutenkin. Lenkkeily on ihan kivaa. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan taas jossain kohtaa. Täällä on sit kans tämmösiä mäkiteitä, joilta pääsee ihan hyvin tonne. Meillä on tossa ylempänä on toi katu, jonka varrella on hyvin paljon näitä taloja, niin en muista mikä katu se on, mutta sun matkan tien varrella on just tämmösiä mäkiä, joihin on tiet tehty, niin sit pääsee ihmiset tulemaan milloin vaan alas, ylös. Miten vaan täällä on mäkäräisiä vitusti. Tai tämmösiä pikkuhyönteisiä. No, mäkäräisiä ne vissiin on ja muutenkin. Kyllä se huomaa, että kuntoa kyllä rappeutuu aika hyvin, kun ennen sitä mun leikkaus mä tosiaan tykkäsin aika paljon käydä lenkillä ja salilla. Ja sitten kun se leikkaus oli tehty, niin sairausloman aikana ehti laiskuuntua sen verran hyvin, että ei sit jaksanut enää uudestaan lähteä salille. Että kyllä se huomaa, kun lähtee tämmöselle lenkille, niin että soijaa pukkaa niin sanotusti aika paljon ja muutenkin. No, onneksi on tämmönen huivi, johon voi hyvin valuttaa ikensä. Tää huivi, mikä mulla nyt on päässä, niin se ei oo se, mikä mulla on aikaisemmin ollut. Että kiva tossa juhannuksen aikana se vanha huivi meni hajalle. Se siitä sitten, se oli monta vuotta ollut meikäläiselle uskollinen päähine. Sen huivin ansiosta sain lukiossa yhden pikku semmosen tapahtuman aikana diplomin, mikä vuoden rantarosva tai joku vastaava, se oli aika hauskaa silloin. No kumminkin. Ei siinä mitään. Tässä nyt se kävellään, en piti hirveästi kuvailla ihmisten asuntoja ja sun muita. Jotkut saattaa olla pihalla, mä en oikein näyttää ketään, mutta miettii vaan, miksi toi puhuu itsekseen. Tääkin on semmonen mukavan näköinen katu, että tuollaisessa omakotitalossa tai mitä näin nyt onkaan. No omakotitalo mun mielestä, niin niissä olisi tosi kiva asua. Näyttää aika mukavilta, että olisi oma piha ja kaikki tommoset. Ja no, naapureitakin suhteellisen lähellä. So. Niin tosiaan itse tykkäsin tämmöisestä. No, kyllä tämmönen lähiökin kelpaa ja kyllä semmoset vähän etäämmälläkin olevat omakotitalot kelpaisi, mutta nyt Avokin kanssa ei tietenkään olla semmoisessa tilanteessa, tarvittaisi niin isoa taloa vielä, että semmoinen kerrostaloasunto kelpaa hyvin. Ja sitten mitä on jutellut Avokkinikaan tämmöisistä, niin hän sanoi, että hän ei tykkäisi sillä lailla, että tässä olisi näin niin kuin lähellä naapureita, että mieluummin just semmoinen vähän niin kuin erillään olevia. Ja ymmärrän kyllä. Mutta kuitenkin. Tää on ihan mukavan näköinen lähiö ja tämmöset olisi ihan kiva asua. Varsinkin kun tuossa on toi ranta lähelle ja kaikkea. Hello, olen kotona viimeinkin.
sieltä lenkiltä palattua, niin on tässä nyt tapahtunut muutamia juttuja, ja muun muassa parta, niin se ei vähän ruokaa ja kaikkea semmoista kivaa. Tässä nyt katselin Avokkini kanssa yhtä ohjelmaa, ja sen takia ei tullut tätä loppua, saa tähän vailokin ihan suoraan, mutta nyt tässä se ollaan. Eikä mulla oikeastaan tähän mitään sen järkevämpää sanottavaa, että nyt vaan kuvasin sen tämän pikku videon ja pistän kasaan tässä samalla muita videoita editoitessani ja sillä ei sinne mitään, se on Halipatsuippa.